Anna sitä. Ei mä oon klutsaamaan, mä oon tämmönen nörtti, joka pelaa 20-vuotiaana videopelejä 247 eikä mitään muuta tekemistä. Mä puhun kuin 12-vuotias nuori niin. Ei, oli kyllä hyvä bestbooni äsken. GG äijä. Goblin varsinkin. Oli hyvä se. Äijäpelä se. Tää vittu sun poikaystävät tulee tuot pelat. Let's go. Pidäpä turboskiin, on 100 kertaa parempi kuin sinä pelaamaan tätä videopelissä, vaikka minulla ei ole tunteja tässä videopelissä, mä olen silti parempi kuin sinä sitä, sä oot ollut vittu koko elämässä tätä vittuun videopeliä, sä oot silti aivan vittuun paska verrattuna sun tunteihin. Kelaa, miten sä voit olla noin huono verrattuna sun tunteihin, kelaa vittu, mieti sitä. Let's go. Let's go. Anna noclip! Anna! Tulkaa tänne, tulkaa varmaan. Let's go. Vesku! Mä oon 40 vesku! Äkkiä! Onks tässä joku muija, kun mä haluan Mitä vittua? Vähän väliin taas. Let's go. Roger, sä oot vammanen! Mihin vittu se Spider-Man-peli? Älkää tää hippitortis. Let's go. Haisuli, mä haluan harrastaa sun kanssa. Mä haluan sukaa